Joo, tervetuloa uuden videon pariin. Ajattelin, että vois antaa parin vuoden tauon jälkeen pilkkimiselle uuden mahdollisuuden. Ei hirveän hyviä kokemuksia ei silloin jäänyt siitä, kun aloittelin taas aktiivisesti kalastaa monen vuoden jälkeen ja silloin sattui olemaan talvi just. Talvi ja kummosia saalita ei kyllä tosiaan tullut, että pari talvea siinä kai yritin pilkkiä ja ehkä jonkun kiiskin ja yhden tämän kokoisen ahvenen sintin onnistuin saamaan, mutta nyt olisi tarkoitus yrittää uudestaan tänä talvena ja ajattelin, että voisi aloittaa ihan tämmöisellä Google Maps pilkkihaasteella sieltä helpoimmasta päästä. Menen semmoiseen paikkaan, missä en ole aiemmin käynyt ja vähän niin kuin kartan perusteella valkkaan vauvun mihinkään jonkun ja laitan tuosta ton näyttötallennuksen päälle puhelimesta. No niin, elikkä täällä tosiaan Keravan suunnilla asustelen edelleen ja rupesin katsoa, että mitä tässä ympärillä olisi. 20 kilometrin säteellä. Jäitä ei ole ihan hirveästi vielä, että saa nähdä, että pääseekö pilkkimään ollenkaan. Mutta ehkä noilla niin pienimmillä lammeilla saattaisi olla jo jäätä, mitä kattelin noita jäähavaintoja tuolta, niin siellä oli muun muassa Sturträskillä joku havainto parin päivän takaa, että oli 7 senttiä jäätä ja on siellä ollut jotain 10 sentinkin jäähavaintoja. Ei ehkä ihan Keravan tasalla, mutta kuitenkin niin rupesin katsoa, että mitä tässä lähistöltä löytyy ja huomio kiinnittyi tämmöiseen paikkaan täällä Sipoossa kuin Dammen. Ja yritin katsoa, että onko siellä mitään rajoituksia. Kalastusrajoitukset.fissä ei ainakaan ollut mitään kieltoa. Ja nyt kun meni oma kalasta katsomaan, niin tässä lukee vaan, että verkkokalastusrajoitus. Elikkä ei pitäisi ainakaan pilkkimisen olla kielletty. Se näköjään tässä on niin kuin joku vesivirtaa, en tiedä onko tuo osa niin kuin Sipojokea, mutta se on ilmeisesti padottu, koska sitten tässä jo on niin kuin sitten paljon enemmän kieltoja tässä vähän kun mennään eteenpäin. Täällä puhutaan sitten jo, että onkiminen rannalta ainoastaan sallittu. Ja tuossa toi piirtääkin tuohon tuommoista kieltoaluetta sitten, kun etenee jokea. Mutta tällainen suunnitelma. Lähdetään katselemaan, onko siellä jäätä ja saadaanko me yhtään mitään sieltä. Joo, tässä kävikin nyt silleen, että se oli umpikuja toi tie. Ei me päästykään ajamaan sinne asti. Päästiin niinku tähän asti. Tässä ei ollut paikkaa, mihin pysähtyy. Mä olisin muuten ehkä voinut kokeilla tätä tässä vieressä olevaa pikku lätäkköä. Google Maps jotenkin näytti, että täältä olisi päässyt täältä niin kuin ajamaan, mutta eipä päässyt. Tässäkin se näytti, että tämä niin kuin tie päättyisi, ettei se menisi läpi tästä näin, mutta en tiedä, olisiko se sitten kuitenkin mennyt tonne. No, me nyt tultiin vaihtoehtoiseen kohteeseen. Elikkäs tänne näin. Onko tää nyt joku Talma, skimonttu, uimaranta? Tommonen pikkulätäkö, käydään kattoo pystyisikö siinä pilkkimään. Oli myös vähän märän näköistä se jää siellä toisessa paikassa, että siinä kävi ihan pieni virtaus siinä niin se olisi voinut olla aika heikkoa se jääkin. Mut katsotaan, tää ei näyttänyt ihan niin märältä tosta tieltä mitä näki, niin pääsisikö tässä jäälle jo? Tämmöstä tää vähän on tää
Google Maps kalastus, kun ei oikein tiedä reittiä ja paikkoja. Ei näy mitään kalastuskieltomerkkejä tässä. Joo, tässä tätä ois. Uskaltaako vielä mennä tonne? Aika heikon näköistä. Tässä näkyy ihan ranta. No ihan rannasta se on aika heikkoa, mutta näyttää siltä, että joku tässä on vähän yrittänyt pilkkiäkin ehkä. Pari reikää tossa. Joo, on tässä joku ahkerasti porailu. Täälläkin. Lähellä pääkaupunkiseutua on vaikea löytää paikkoja, missä muut ei oo käynyt. Mutta en tiedä, onko toi hyvä vai huono merkki. Pitäisikö katsoa, että onko tässä... Miten syvää tässä on? Kyllä se ehkä tää 10 senttiä näyttää tässä ihan rannan tuntumassa, mutta ei tää mitään teräsjäätä oo kyllä. No, tuossa on naskalit valmiina sitten. Niin se on niinku useammassa kerroksessa tuntuu olevan jäätä. Tässä on päällä vähän tämmönen heikompi kerros jäätä, mutta ei olla kaukana rannasta. Kokeillaan ihan tommosella pienellä morrivavalla tässä alkuun. No. Kylläpä nää on vikkeliä nää kärpäsen toukot. Tommonen kultainen pikkumorri siinä ja tämmönen morrivapa. En tiedä kummin päin se nyt on se jarru, mutta tuskin täällä mitään niin isoa kalaa on. Että... Aika matalaakin tässä on. Joo. Tuossa on tommonen herkempi indikaattorikärki tossa morrivavassa myös. Kelpais sekin, että jos tulis vaikka jotain särkikalaa tai jotain, niin vois ottaa vaikka syöttikalaksi pakkaseen. Kokeillaan sitten jotain täkyongintaa tai jotain. Se on varmaan pakko uskaltautua tonne vähän pidemmälle. Tää on tämmöstä näkökalastusta. Sen verran kirkasta vettä, että mä näen ton morrin tuolla vedessä. Kokeillaan vähän toista pilkkireikää. Vähän tuommoista ruohoa näyttäisi olevan tässä kohtaa. Tuossa alla on niinku tuommoista teräsjäätä, mutta ei se mikään hirveän paksu ole. Ei tässä varmaan kannata tän pidemmälle lähteä tällä kertaa. Mutta ei ainakaan ole niin syvää, että mitenkään hukkuisi tonne. Että siitä ei ole vaaraa. Ei taida olla tää mikään maailman kalaisin lampi. Vähän siltä vaikuttais. Sitten ne on jossain ihan ihme paikassa täällä. Missään kohtaa täällä on niinku syvin kohta. Oho. Onpa tässä matalaa. Parasin ton reijän, niin vesi haisi kyllä harvinaisen pahalta.
ihan siltä itseltään. Tää on varmaan niin matala myös, että kalat säikkyy pois, kun tässä kairaa, niin sekään ei oo mikään ihanteellisin kyllä. Joo, ei me kyllä montaa reikää enää kokeilla. Tää vaikuttaa sen verran tyhjältä tämä. Ois se ollut ihan kiva saada joku pilkkikauden avauskala kyllä. Se oli jossain levässä kiinni. Paranee odotella vaan vahvempia pilkkijäitä ja mennä sitten vähän johonkin kalasampaan kohteeseen. Täällä en oo käynyt edes kesällä tai kalassa, että en tiedä voiko täältä saada mitään. Levää. Välillä näissä on yllättävän paljonkin jotain ahventa tai jotain tämmöisissä pikkulammissa, mutta tää ei taida olla yksi niitä. Kertokaa, jos te ootte saanut täältä jotain. Miten on mahdollista saada edes tämmönen morrivapa siimashutkuu? En ymmärrä. No niin. Tää on kyllä semmonen, että vaan amatööri onnistuu tässä. Jes. Kokeillaan vielä tää yksi näistä aiemmista reistä uudestaan. Tuolla on oltu hetken aikaa muualla, kun siitä porattiin se reikä tähän. Eikö edes oo mitään pikkukalaa? Joku pikkusintti. Alkaa tää aurinkokin laskee ja valon määrä vähentyy pikkuhiljaa. Tää oli tämmönen nopea tunnin parin pikapisto uuteen paikkaan ja en näin pienessä paikassa lähtenyt edes kokeilemaan nyt hirveästi mitään tasureita tai pystypilkkejä sun muita. Tässä on niin matalaa, että varmaan puoli metriä ollut näissä kaikissa kohdissa, missä mä oon ollut. Ja en tiedä, onko tässä mitään syvempää kohtaa koko lammessa. Kai sen olisi joku kala huomannut jo, jos siellä olisi semmonen. Tässä lähistöllä näyttää sen verran kirkkaalta toi vesi, niin se oli sellainen video ja yritys tällä kertaa. Kyllä tässä varmaan lähiviikkoina, kun vaan kelit sallii, niin käydään uudestaankin kokeilemaan sitten. Ja uudestaan kokeille tarkoitan siis, että eri paikkaa, ei samaa paikkaa. Jos kävis jossain kohtaa semmoisellakin paikalla, missä tietää, että on kalaa, niin sais ehkä vähän kivemman kokemuksen tästä pilkkimisestäkin. Niitä tarvitaan, niitä korjaavia kokemuksia. Ja tilasin mä tossa tommosen halppis kaikuluotaimenkin testiin. Mulla on ollut semmonen kalapelikaikuluotain, minkä osa ehkä näki siinä shortsi-videossa. Semmonen keltainen 40, mutta nyt tilasin tuolta AliExpressistä niin semmosen 60 kaikuluotaimen testiin, mikä näyttää vähän semmoiselta deeper rip-offilta. Mutta odotan innolla, että näkee, että saako sillä mitään aikaiseksi ja toimiiko se tässä niinku pilkkikäytössä ollenkaan. Se varmaan tuossa tammikuun puolella vasta onnistuneen sitten ne videot.